Eikö kyynärpäällä auki? Kyynärpäällä auki. Kallista vähän. No tietysti, jos pitää uskalla vetää ykkösellä, niin ei siinä mitään. Hei. Noni. Kevyt neiti vittu. Onko se lähtenyt mitään? Elää mun kengät jalassa. Oli joo, hei. Oli sun kenkäs. Nimenomaan. Oli sulla. Se vittu vommanen, jos sä pöllyt noin kengät. Pöydät noin kengät. Kato nyt vittu niitä kenkiä sitten oikeesti. Haluatko sä, että mä otan sun kengät? Ihan oikeesti. Haluatko sä tossun tuon poskeen? Joo. On mursia kerran arvaa. Ei me olla missään Venäjällä, puhun suomea.